Liitto radio-ohjelmaa. Minä olen juontaja Emmi Jääskeläinen ja täällä studiossa istuu kanssani Arto Jääskeläinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Heippa vaan kuulijat. Sekä meillä on mukana pari vierasta Joensuusta. He ovat etäyhteydellä läsnä tässä. Haluaisitteko esitellä itsenne? Joo, nimeni on Tarja Itkonen Joensuusta. Olen yksi lakiehdotuksen tekijöistä ja vastuuhenkilöistä. Ja minä olen Anu Kauko, myöskin Joensuusta. Ja olen toinen lakiehdotuksen tekijöistä ja vastuuhenkilöistä. Muita vastuuhenkilöitä tässä on Kari Hiltunen Kontiolahdelta, Irja Ollilainen Seinäjoelta ja Markku Auramo Seinäjoelta. Selvä, kiitoksia. Kyseessä on siis kansalaisaloite 12978 lasten ja nuorten suojelemiseksi. Viime jaksossa puhuimme menneen vuoden aikaa esiin tulleista ideologisista kiusoista, jotka liittyvät opetushallituksen eli OPH:n ja pienten lasten opetukseen sekä päiväkotitoimintaan. Ja tänään jatkamme kasvatukseen sekä opetukseen liittyvistä asioista ja tuomme esiin, miksi uusi lainsäädäntö on tarpeellista lasten ja nuorten suojelemiseksi haitalliselta ulkopuoliselta vaikuttamiselta. Ja tavallisella kansalaisella eräs keino saada huomenta ongelmiin on perustaa kansalaisaloite. Näin tässä onkin sitten tapahtunut. Mutta sitä ennen, Arto, ennen kuin menemme tuohon kansalaisaloitteeseen, niin kertoisitko lyhyesti meille, että mitä Aito Avioliitto ry liittyy tähän? Joo, eli yhdistyksellämme on ollut pitkään huoli kouluihin tuoduista haitallisista ja biologisen totuuden vastaisista ideologisista opetussisällöistä, jotka ovat samalla vanhempien ja kodin näkemyksen vastaisia. Monet vanhemmat ovat ihmetelleet, että miten kouluihin on voitu tuoda näin haitallisia ja ideologisia asioita ikään kuin totuuksina. Ja näiden taustalla on selkeästi tämmöinen gender-ideologia ja niin sanottu intersektionaalinen feminismi, eli melkoisen täydellistä hölynpölyä lukemattomista sukupuolista ja sukupuolen muutettavuudesta. Jopa opetushallitus on seonnut näissä asioissa aika pahasti. Eli se tulee kiistattomasti esiin, jos lukee OPH:n sivuja liittyen päiväkoteihin, ja puhuimme siitä enemmän jo viime ohjelmassamme. No ketään ei pidä sekoittaa ja hämmentää valheellisella väitteellä, kuten että poika voi muuttua tytöksi, tai sukupuolen voi korjata, tai että mieskin voi synnyttää. Eli lapsia ja nuoria tulee suojella tuollaisen aivopesun haittavaikutuksilta, joka voi haitata ja sekoittaa yksilön normaalia kasvua aikuiseksi. On hienoa, että asian edistämiseksi on jo toiminnassa kansalaisaloite, ja yhdistyksemme on päättänyt edistää tuota kansalaisaloitetta numero 12978, joka tuo esiin sen totuuden, että lasten pitää saada kasvaa rauhassa ilman heidän seksuaalisointia ja ilman luonnollisen kasvun sekä omakuvan kehityksen sekoittamista ideologisella vaikuttamisella. Kansalaisaloite äidin ja isän säilyttämiseksi saavutti vaaditun kannatuksen, eli tämä on nyt toinen aloite, mitä tässä tuomme esiin. Yhdistyksemme ilmaisee tukensa tälle toiselle kansalaisaloitteelle nytten, eli numero 12978, jolla halutaan suojella lapsia haitoilta. Ja itse olen sen allekirjoittanut ja toivon, että kaikki muutkin kävisitte allekirjoittamassa tämän kansalaisaloitteen. Joo, kiitoksia Arto. Ja sitten mä oikeastaan kysyisinkin Anulta ja Tarjalta, että mistä tämä aloite on saanut syntynsä, että te olette sitä olleet mukana luomassa ja ylipäänsä käsittääkseni tämä on aika laaja paketti, niin jos haluatte sitä jonkin verran meille selventää. Kiitoksia. Joo, kansalaisaloite laki lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta lapsille ja nuorille on taattava kehitysrauha. Tähän seksuaalikasvatuslakiin sisältyy paljon, koska kyse on kokonaan uudesta laista, jota ei ole vielä olemassa. Muutama poiminto seksuaalikasvatuslaista. Seksuaalikasvatuslain tarkoituksena on turvata lapsen ja nuoren perustuslakiin kuuluvat oikeudet ja kehitystasonsa mukainen itsemääräämisoikeus. Seksuaalikasvatuslaki tekee näkyväksi lapsen ja nuoren seksuaalikasvatuksen. Lasten ja nuorten vanhemmilla ja huoltajilla on oikeus tietää, mitä seksuaalikasvatukseen sisältyy, ja myös oikeus kieltäytyä ideologiaan pohjautuvasta seksuaalikasvatuksesta, kuten SETAn toteuttama seksuaalikasvatus. Seksuaalikasvatuslaki takaa lapsille ja nuorille
kehitys-, keho- ja kasvurauhan sekä oikeuden turvalliseen lapsuuteen ja nuoruuteen. Seksuaalikasvatuslaki säätää lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksen toteutusta. Tämä tapahtuu vahvistamalla vanhempien ja huoltajien oikeuksia ja päiväkotien, koulujen, oppilaitosten ja vapaa-ajan toimijoiden velvollisuuksia niin, ettei kasvatuksellisia ristiriitoja synny. Seksuaalikasvatuslaki täsmentää ja määrittää seksuaalikasvatuksen lainsäädännöllisiä puitteita Suomessa. Kysyt myös, miten tämä kansalaisaloite on lähtenyt liikkeelle. Ja tämä on, niin kuin kansalaisaloitteemme on tämmöinen luonnollinen jatkumo adressille. Lapsille ja nuorille on taattava oikeus olla valitsematta setan ideologiaa. Tämä adressi oli niin kuin enemmänkin sellainen mielipidemittari, kun taas kansalaisaloite on virallinen laajempi kokonaisuus, eli tässä niin tämä lakiehdotus. Tämä adressin pohja on myös kansalaisaloitteelle. Ja tässä adressista tuli osa kansalaisaloitetta, lakipykälä 4. Ja tähän kohtaan sisältyy myös seuraavia asioita. Eli setan ideologinen opetus kouluissa, oppilaitoksissa ja vapaa-ajan sektoreilla rikkoo muun muassa uskonnonvapautta. Kouluissa uskonnonopetus ja siihen liittyvät tilaisuudet ja tapahtumat ovat tarkasti säädeltyjä. Ja tätä samaa säätelyn velvoitteita tulee koskea myös setan ideologista opetusta. Setan tulee uskonnollisten yhteisöjen tavoin tiedottaa kouluille hyvissä ajoin järjestettävästä tilaisuudesta ja koulun velvollisuus on ilmoittaa vierailusta koteihin. Lisäksi setan opetuksesta ja tilaisuuksista täytyy olla mahdollisuus kieltäytyä. Tämä koskee myös opetusmateriaalia. Joissakin kouluissa niin tätä setan materiaalia on siirretty suoraan koulun opetusmateriaaleihin. Tämä ei käy. Joten tämän adressin aikana huomasimme lyhyessä ajassa, että adressi keräsi paljon allekirjoituksia ja pyyntöjä tehdä tästä asiasta virallinen kansalaisaloite. Tämän pohjalta aloimme sitten työstämään kansalaisaloitetta laki lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta. Lapsille ja nuorille on taattava kehitysrauha. Selvä, kiitoksia. Sitten jos mä saan kysyä ihan suoraan niin kuin teiltä sillai henkilökohtaisemmin, niin mikä sai teidät innostumaan, niin kuin tarttumaan toimeen tähän hommaan, kun kuitenkin kansalaisaloitteen tekeminen on hieman työlästä ja näin päin pois, niin mikä sai teidät lähtemään mukaan tähän? Ihan tämä huoli lasten ja nuorten ja päiväkodissa ja koulussa tapahtuvasta tämmöisestä setan ryntäyksestä. Ja tässä adressin aikana niin mehän saimme myös valtavasti huolestuneiden vanhempien ja isovanhempien kommentteja, kaikkia mitä siellä oli tapahtunut. Ja sitten huomasimme myös, että me tarvitsemme tämmöistä lakia, joka turvaa lasten ja nuorten ja myös vanhempien oikeudet omiin lapsiinsa. Ja halusimme myös tuoda tässä vähän esiin tätä, niin kuin sanoit, että kyselit vähän, että mikä, niin vähän tästä prosessista, koska tämä prosessi oli aika laaja, että me työskentelimme koko tämän syksy 2023 tämän lakiehdotuksen parissa. Joo, ja tämä kansalaisaloite julkaistiin siis 6.12.23, eli itsenäisyyspäivänä. Ja me todellakin tehtiin paljon taustatutkimusta ja työtä tämän kansalaisaloitteen parissa. Me vierailtiin kansalaisaloitteen työstämisprosessin aikana lukuisilla nettisivuilla, mukaan lukien Opetushallituksen sivut ja Finlexin sivut, eli lakisivut. Tutkimme Suomen perustuslakia lasten osalta ja kävimme läpi yleissopimusta lasten oikeuksista. Ja pohjana tälle kansalaisaloitteelle me päädyttiin käyttämään THL:n,
eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen, WHO:n eli Maailman terveysjärjestön ja Euroopan aluetoimiston ja BZGA:n laatimaa suositusta seksuaalikasvatuksen standardit Euroopassa, julkaistu 2010. Tämä on hyvin kattava suositus, jonka eri kohtiin me vedotaan myös tässä kansalaisaloitteen perusteluissa. Ja me saimme nyt aikaan sitten näissä kaikista taustatutkimuksista ja kaikesta näistä työstä niin tämmöinen tiivistetyn 5 lakipykälän lakiehdotuksen. Ja tuon tässä nyt nämä 5 lakipykälää esiin. Eli 1. Lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksen määrittely. 2. Lasten ja nuorten oikeudet, vastuuvapaus, kehorauha ja kasvurauha. 3. Aikuisten seksuaalikasvattajien vastuut ja oikeudet lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksessa. 4. Oikeus kieltäytyä ideologisesta seksuaalikasvatuksesta. 5. Lapsen ja nuoren itsemääräämisoikeuteen liittyvä tarkennus. Elämme siis ajassa, jossa perusasioista pitää näin taistella. Taistelu äidistä ja isästä sekä lapsista ja nuorista tiivistyy käsitteeseen perhe, jota halutaan rikkoa. Tarvitaan näitä lakeja, jotka antavat terveet rajat lasten ja nuorten kasvatukseen ja kehitykseen. Ja tämän koko kansalaisaloitteen peruste on siinä, että se antaa selkeät lainsäädännölliset puitteet lasten ja nuorten seksuaalikasvatukselle. Seksuaalikasvatuslakia ei ole aikaisemmin siis ollut olemassa. Tähän asti on ollut vain suosituksia lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta. Nyt tämä tarve on olemassa. Kyllä vain. Joo. Vanhempien oikeuksista erityisesti, kun tässä ollaan puhuttu, niin niitä vahvistavat kansainväliset sopimukset otetaan aika vaihtelevalla tavalla huomioon Suomessa kouluissa. Niin miten te näette tämän asian? Se, että täytyy just tehdä tämä lakialoite ja nämä lakiehdotus, nämä pykälät, että nämä tiivistää sen pähkinään nämä oikeudet lasten ja nuorten suojelemiseksi tämmöiseltä ideologiselta kasvatukselta. Ja sitten tulee myös se, että myös perheet on aika hukassa, vanhemmat on aika hukassa siitä, mitä heidän lapsilleen tapahtuu ihan sieltä päiväkodeista alkaen, niin tarvitaan tämmöisiä lakia, jotka suojelee ja antaa ne raamit. Ja joku tämmöinen SETA, niin sehän on ottanut tämän seksuaalikasvatuksen tavallaan niin kuin itselleen. Ja nyt me tarvitaan myös muunlaisia näkökantoja ja tulokulmia tälle asialle, että saadaan tämmöiset hyvät, terveet lakipuitteet, jotka antaa myös sinne koulumaailmaan ja niille ulkopuolisille kasvattajille nämä raamit. Kyllä vain. Ja tosiaan tuosta kansalaisaloitteesta, että siinä on todellakin tekstiä, koska tämä on ihan uusi asia. Ja jos ei jaksa lukea sitä koko aloitetta, niin ihan täsmävinkkinä, että voi lukea sen kansalaisaloitteen alun ja perustelut kohdasta lopuksi. Ja näistä 2 kohdasta löytyy koko lakiehdotuksen ydin oikeastaan. Ja meillä on tämä, mitä sanoit, tämä lakiehdotuksen osoite, eli www.kansalaisaloite.fi/aloite/12978. Mutta olemme myös siellä netissä, tuolla Facebookissa. Eli tällä kansalaisaloitteella on Facebook-sivut facebook.com/seksuaalikasvatuslaki. Ja näillä Facebook-sivuilla on nostoja tästä kansalaisaloitteesta. Ja me halutaan nyt tähän haastatteluun nostaa lakipykälästä 5a-kohta. Lapsen ja nuoren itsemääräämisoikeuteen liittyvä tarkennus
ja lapsen ja nuoren suojeleminen kehitystasonsa katsoen liian vaativien päätösten tekemiseltä. Lapselta ja nuorelta ei tule vaatia itsemääräämisoikeutta aikuisikään kuuluvissa seksuaalisuuteen liittyvissä kysymyksissä, kuten sukupuolen vaihtamisessa, koska lapsen ja nuoren kehitystaso ei ole riittävä tällaiseen päätökseen. Aikuisen itsemääräämisoikeus ei ole suoraan verrannollinen lapsen ja nuoren itsemääräämisoikeuteen. Lasta ja nuorta tulee suojella antamalla hänelle kehitysrauha. Vanhemmilla ja huoltajilla seksuaalikasvattajina on vastuu lapsen ja nuoren itsemääräämisoikeuden takaamisesta hänen henkistä, fysiologista ja sosiaalista kehitystasoaan vastaavalla tavalla. Lapsen ja nuoren tekemiin päätöksiin ei tule pyrkiä vaikuttamaan ideologisesti tai poliittisesti. Joo, ja monia näitä tärkeitä nostoja ollaan siellä Facebookissa tehty, tämmöisiä nostoja. Ja siellä on ihan semmoinen nosturikin niin kuin kuvaamaan näitä nostoja. Ja ne on erittäin tärkeitä. Siellä jos on Facebook, niin voi käydä katsomassa. Ja tämä kansalaisaloite ja tämä lakiehdotus on siis kaikille, jotka välittävät Suomen lapsista ja nuorista. Ja tämä koskee siis kaikkia suomalaisia, riippumatta uskontokunnasta tai tiedeyhteisöistä tai ylipäätään henkilön taustoista, koska kaikki halutaan olla nyt lasten ja nuorten puolella. Ja saatuaan tämän 50 000 nimeä, niin tämä on valmis lakiehdotus, joka menisi sitten suoraan sinne eduskunnan käsittelyyn. Ja me halutaan tuoda tätä viestiä esiin, että jokainen ääni on tärkeä. Jokainen viesti, jolla välitetään nyt tietoa tästä seksuaalikasvatuslaista, on tärkeä. Ja tämä seksuaalikasvatuslaille on nyt suuri tarve ja se on nyt ajankohtainen. Lapset ja nuoret on tänään, huomenna juna meni jo ohi, että vaikutetaan yhdessä. Kyllä vain. Kiitoksia. Ja sen verran vielä kysyttäisiin sitten tästä aloitteen kannattamisesta, että tätä pystyy kannattamaan netissä, mutta pystyykö myös paperilomakkeellako? Ja mihin nämä lomakkeet täytetyt sitten palautetaan ja ylipäänsä mistä tämän voi löytää netistä sitten? Joo, tämä on kansalaisaloite.fi ja tämä on ihan tällä nimellä laki lasten ja nuorten seksuaalikasvatuslaista. Ja lapsille ja nuorille on taattava kehitysrauha. Ja tällä numerolla, just tämä aloitteen numerolla 12978. Ja tässä on se lakialoite ja sitten siellä lopussa on sitten tämmöinen, että voi tulostaa tämmöisen PDF:n, eli lomakkeen. Ja siellä on myös osoite, mihin tämä lomake voi lähettää. Ja se olisi hyvä lähettää sillä lailla, että vaikka kirjattuna tai sitten ihan tavallisella, mutta se on sitten sen lähettäjän vastuulla. Mutta myöskin sähköisesti siinä on semmoiset vihreät laatikko siinä alussa ja lopussa, jolla voi kannattaa sähköisesti, että ihan molemmat käy, sekä sähköinen että tämmöinen paperiversio. Ja huomattava on siinä paperiversiossa, että siellä on hyvät ohjeet, mutta siellä ei muistaakseni mainita, että sitä ei saa taittaa sitä kannatusilmoitusta, jos se on paperinen. Ja vielä sitten semmoinen seikka siihen paperiseen, että kirjoittakaa tikkukirjaimille. Et tietenkin sitten se allekirjoitus on allekirjoituksena, mutta muuten tikkukirjaimin. Ja siinähän ei kysytä sosiaaliturvatunnusta, että siinä on vaan tämä syntymäaika, että sillä lailla turvallinen. Joo, hyvä kuulla. Sen verran vielä kysyisin, että kauan on aikaa yhä kerätä näitä nimiä, että kuinka vanha tämä aloite nyt on ja kuinka pitkälle tämä kestää. Tietenkään emme halua jättää viime tippaan näitä nimien kirjoittamisia ja tälle, että mahdollisimman pianhan se olisi tietenkin suotavaa, että kuuntelijat menisivät allekirjoittamaan, mutta kauan tässä on aikaa vielä.
Eli nimien keräys on aloitettu 6.12., joten keräysaika on 6.6. asti, eli 6. kesäkuuta on aikaa allekirjoittaa tämä kansalaisaloite. Eli tässä on vielä reilu kuukausi jäljellä. Tässä on reilu kuukausi, mutta ei kannata jättää viime tippaan, että meitä itseämme rohkaisi todella paljon tämä äidin ja isän aloite, että se meni läpi ja ihan muutamassa päivässä sai huikeat äänimäärät, mutta toivoisin, että voisitte jo reagoida ja tehdä se jo ihan tänään ja että se myöskin, että voisitte kertoa sitä omassa yhteisössä ja perhepiirissä ja viedä sitä viestiä eteenpäin, että on tällainen lakiehdotus nyt lasten ja nuorten kehitysrauhan turvaamiseksi. Joo, kyllä vain. Eli arvoisa kuuntelija, menethän mahdollisimman pikaisesti allekirjoittamaan tämän, ettei jää unholaan sitten. Ja tuosta kansalaisaloitteesta, niin sen verran halutaan vielä kiitoksia sanoa, että ensinnäkin halutaan kiittää kaikkia esirukoilijoita, kaikkia, jotka ovat ottaneet yhteyttä esim. Sähköpostitse, kaikkia, jotka ovat tsempanneet meitä ja kannattaneet lakiehdotusta. Haluamme tuoda myös kiitoksen Irja Mustaparralle, joka on lukenut lakiehdotuksen. Ja tietenkin haluamme kiittää kaikkia heitä, jotka ovat jo allekirjoittaneet. Ja jokainen ääni on siis tärkeä. Kiitos myös jokaisesta tulevasta allekirjoituksesta. Ja ennen kaikkea me halutaan antaa kiitos ja kunnia Jumalalle, sillä Pyhä Henki on ollut meillä tässä paras seksuaalikasvatuslain asiantuntija. Ja seksuaalikasvatuslain asianajaja on Pyhä Henki ollut meille, että olemme todellakin kiitollisia kaikille rukoilijoille ja se, että uskomme, että Jumala vie tämänkin asian päätökseen, koska Jeesus sanoi, että lasten kaltainen on Jumalan valtakunta ja meidän pitää taistella lasten ja nuorten puolesta nyt tänään. Kyllä vain. Kiitoksia paljon. Onko sulla, Arto, vielä tai miten haluaisit kommentoida? Joo, mä katson tätä kannatustilastoa tällä hetkellä. Siellä on vajaa 10, se on 7800 ja jotain kannatusta. Ja nyt vaan kaikki kipin kapin sitten allekirjoittamaan ja antamaan kannatuksia, niin tämähän mennä kolahtaa sitten äkkiä eteenpäin. Ei oikeastaan muuta lisättävää tähän, että nyt vaan toimeksi jokainen. Selvä. Kiitoksia. Siinä tapauksessa voisimme päättää tämän jakson tähän. Kiitoksia paljon sinne Joensuuhun, kun olitte mukana tässä. Kiitos. Joo, kiitoksia Anu Kauko ja Tarja Itkonen. Ja kiitos sinullekin, Arto, ja kiitos sinulle, arvoisa kuuntelija. Ja me kuulemme sitten Aito Avioliitto-radion äärellä taas parin viikon päästä. Näkemiin, ei kuulemisiin. Heippa vaan kuulijat. Hei vielä hyvä kuulija. Yksityisten ihmisten ja yhteisön antama tuki mahdollistaa toimintamme ja olemme kiitollisia siitä. Liity nyt tukemaan hyviä ja oikeita yhteiskuntamme perusasioita. Jäseneksi voit liittyä helposti osoitteessa aitoavioliitto.fi/liity. Ja lahjoituksia voi antaa osoitteessa aitoavioliitto.fi/lahjoita tai suoraan pankkiin. Kiitos tuestasi.